numero on jälleen 11 ja Mipedys on täällä niin sanottu äänenä. Tuolla noin. Eikä mä tee Minecraft-päivitykset taas, mitä mä oon rakennellut täällä minun maailmassani. Joo, sori, painoin vähän väärää nappulaa, niin Mipedys on vaan tausta äänenä. No. Joten, olen rakentanut tähän oven. Mä en tiedä, oliks tää viimeksi mun roska. Mikä vittu, sit mä oon tän tehnyt vaan tällaiseksi, koska teen pieniä muutoksia. Elikkä, oho vittu lagaa, tämmösen kellarirakennuksen tänne. Ja sit tota, tällainen, en tiedä, onks mä, oliks noin muokattu viimeksi. Tota, mitäs noin ylimääräistä äänet on, mitä kuuluu ton Mipedykseen? En tiedä. Mä tein tällaisen tänne. Dyn, elikkä Tabun farmi. Täällä näin eläimet on omassa lukaalissa. Ei sinne tullut munia. Munia! Voi jumala. Tulisiko se pikkukana? Tuli pikkukana teidän kunniaksi. Tapas. Ja se tapa. Hirvee saatana oot. Perkele. Tapa mun pikku Ernesti. Ei, ja turhi sieltä. Sitten en mä tiedä mitä mä oon. Mitä. Itse varmaan näette kaikista parhaiten mitä tänne on tullut uutta. Vittu muutakissa tää. Mikä sulla oli siellä osassa. Kyllä. Ja sä jaksat. En mä tiedä. En tiedä onko tätä ollut viimeksi siellä. Tätä. En tiedä oliko. En muista. Ja sitten. Sitten. Toi on sama. Teen foodiskentän tänne. Näin se kyllä nyt vähän kusi, mutta aivan sama vittu, kun tuolla väli. Vittu, toivottavasti toi ei näy tuolla lailla, mä niin toivon. Joo, se on tämmönen paska, läjä, hintti homo, paska. On mä mitä muut, mä en mä tehnyt juuri mitään. Mutta mun kaksuturfarmi on tullut tohon. Siirtynyt niin sanotusti vittu. En tiedä, onks tääkin uusi sit viimeisestä. Niinku tää mun tämmönen harjoituskone, minkä mä harjoittelin vähän tota. Mikä vitu harjoituskone? Redstone the hellstä. Täällä on kyllä niin mun eeppisin vessa, mitä mä oon vittu koskaan tehnyt. Vittu, tää on niin kyllä niin mainstream vittu, jellona 11 kolla ja voi vittu. Kattokaa, look this, vittu, mun meni vittu vielä puoli tuntia rakentaa, että mä saatan vittu toimimaan. Okei, toi vitun luukku, saatana. Tuli ihan hirveen näköinen, se on kaksi värinen ja vitun iso. Toki voi ottaa aika pervosti, jos haluu. Mutta se on tämmönen, vittu. Wii! Tällään. Vaan. Ja mitä se vittu hoet? En mä tii, se on hauska sana. Sitten, niin täällä on, mä en tiedä onko se, tää on tämmönen kuoleman tunne, että tossa on tämmönen vitutukseksi laitettu. Ei vittu, mä en pääse tosta noin hengittämään. Tää on ystäväni tekemä. Tuota. Oliko tässä muuta? Oliko tässä muuta? No en mä tiedä. No, niin. En rupee kiittelee joka videossa aina vittu näitä ikuisia samoja jonneiluja, joten en jaksa kiitellä teitä tilaajia. Niin. Siinä teille. Science Trovi ollaan kuvattu, mutta Vipedyksen jotenkin se on vaan niin laiska paska, se jaksa edittää sitä. No, siinä tuli vähän ongelmia. Ongelmia. Niin. Niin. Ja silleen, ja tälleen, ja noin, ja poin, ja toi. Kirottu iso puu, saatana. Lumipallo. Ja en mä tiedä, mä en tiedä miksi mulla on tämmönen ihme himo, saatana. Laittaa livestream pysty, tuskin se nyt ketään tulis, mutta olisi vähän kiva laittaa livestreamia pysty. Mä voisin vaikka nyt laittaa livestreamia pysty, mulla on X-splitti asin. Mut sulle akkontti. On mulla akkonttikin. Mut ei oo sillä nimellä. Millä nimellä? Vai onko se nimellä Mipedys? Oo. No joo, pitäisikö laittaa? Joo, kuka tuu kattoo vittu. Mitä silloin merkitystä? Mitä me tehtäis? Pelataa. Vovi. En mä tiedä, vois sen tuotakin. Vaikka se RuneScape. No joo, ihan vitu. Joo. Kunnon old schoolit pystyy ja vittu. Lanitteille. Vittu, hörmä, saa katsoa ennätyksen, kun se paras RuneScape.
No, se on herbalisti. Se on niin kaukana meistä, että... Vittu. Yes. Mutta tää oli tämmöset päivittely. En mä tiedä, ehkä pistetään livestreami. Katotaan. Mutta no, joo. Pitäis tehdä Steam-ryhmäkin. Niin, tehdään Steam-ryhmäkin jo näin päivänä. Voitais ilmoitella noissa streamestit. Yes. Ja tässä on niinkun Helena 11 ja tämä on tässä näin. Hello ja muistakaa tilata ja tykkää. Moro. Moro.